top of the aesthetic, what I like, you are going to Siinä meni Amor Amor ja tämä on Humo, joka täällä soittelee meille. Toivottavasti tämä kuuluu myöskin varikolle, koska täältä kansa tietysti on lähtenyt varikolle ottamaan nimmareita ja ostamaan pari Ducatia sieltä. Nehän on maailman hienoimpia pyöriä minun mielestäni. Trumpetit soi samalla tavalla kuin Lill-Jörgen Petersenillä tai Ossi Runteella. Hyviä ystäviäni molemmat, toinen vain edes mennyt. Ihan Venäjä-pensalle. What is your memory of Jarno? Ehkotan Johani, kun se No niin, siinä kuulimme uutisia sitten Saksasta ja todellakin tämä Nikin Ruuin nostaa. 9 kilpaa vuonna 89-96. Battle of Nosto lämpömittarissa. Siis silloin kato, kun se pyöritettiin lämpimäksi, niin se oli 7,5 nossilla. Miten se savuutti tolleen? Najojen voittajia on kautta aikojen ollut, kun niitä lasketaan yhteen varsin Mike Duff 4 kertaa kanadalaiskuljettaja Esso Kunnassa kerran. Jos ei muuta, niin mene tolleen. Hän ovat yhä edelleenkin täällä varsin nähtävästi esillä ja hän oli todellinen Suomi-ystävä. Matti Salonen, joka edustaa Ivan Moottorin kerran. Saat siitä mennä. Haistaahan se. Ducatilla. Haisee. Ei vittu, siellä tangattiin vittu, sanotaan siellä ryssäpelissä. Niin. Mä on ryssäkannuja nuo 2 tuossa. Gerardo Armand, Yamaha Ranskasta. Johnson, Tsekkoslovakiasta. Yamaha 5, Italo Cervini Italiasta, Benelli 500. Ex Jarno Saari. Numero 5, ex Jarno Saari. En nää tarvii edes haistaa saada. No löpöä, mitä löpöä se. Miten se on mahdollista? No kun ne oli 2 vihreitä kannua vierekkäin, siinä pitkä otettu kyytiin. Aikanaan veteli 50. Kone Olli Lehtinen, joka täällä on ollut tänään, niin Olli on rakentanut. Vitun vittu saatana. Mitä touhuu perkele? Onks tää se Rock Motorsport normaali kuvio? Vaihtaaks me tähän diesel?